Jaahas, Kyylä on taas hommissa. Ihan kuin ihmiset nyt kyyläämällä alkaisi lajitella. Tietääköhän se edes, miten tämä muovipakkausten kierrätys toimii? Että ensin muovipakkausjäte matkustaa kuorma-auton kyydissä tuotantolaitokselle. Siellä se esimurskataan ja lajitellaan eri muovityyppien mukaan. Niistä suuri osa käytetään uusien muovituotteiden valmistukseen ja loput hyödynnetään energiaksi. Lajittelun jälkeen alkaa hirveä härdelli, kun muovia vuorotellen pestään, kuivataan ja silputaan aina vaan pienemmäksi. Lopulta siitä tulee semmoista ihan pientä muoviraetta, eli granulaattia. Muovipakkauksista ja teollisuudessa syntyvästä kierrätysmuovista tehdään uutta tavaraa, kuten muovipusseja, säilytyskoreja ja... Hei! Sälekkahdin harjoja. Ole hyvä!